Jee. Sieltä tuli seuraava aihetta. Kauhea kiire jälleen kerran, mutta saatiin jotain kirjoitettua. Laittakaa lisää aihetta, tulee. Vuodet toisistaan eroavat, ei juurikaan aiheena vuodet muistuta historia. Vaikeita luovia läpi niiden ehjänä satelta juosta suojaa, en taida ehtiä. Shekkiä tulee töistä vuosia sitten, päättyy shekit ja vuodet, jep, haudassa mä dänty. Pääsy vuosien muisteluun, ne tääntyy, päättyy polkujen tie ja totuus hämärtyy. Vuodesta toisen päivän katko naisen, ne etenee, mut vuodet mun seurassa vanhenee kanssa. Sain ajattelee 365 kesto edelle, vuosien paino harteita alas painele, muuten ansamme en aio aikaan seesteise. Tää on ennen ruveta elämä uusiksi, ajattelee vuoteen uuteen 2014. Intuitiossi PLA musiikka edelleen etenee.